Heippa Rallaa! Hei! Me tahattais tänään kertoa, että miten ihmeessä me ollaan löydetty toisemme. Mä voin aloittaa. Okei. Ei! Oi ei. Päätän nyt jo. Aloitatko sä? Okei, mä aloitan. Kertoo sitten. Yksi mun kaveri Upi oli tullut Ouluun lukemaan pääsykkeisiin. Mä tutustuin siihen aivan tosi hyvin. Aivan randomisti. Ja sitten tää Upi on kotoisin Etelä-Pohjanmaalta. Ja sitten sinä keväänä Upi valmistui ja mä menin sen ylioppilasjuhliin. Ja siellä sitten ylioppilasjuhliin marssi 4 kaunista nuorta naista. Ja heidän joukossaan oli sitten tämä kultainen hippunen siellä ja mä heti pongasin sen sieltä. Ja siitä lähtien mä oon vähän niin kuin tsiikaillut sitä, että on ollut aika ihanan oloinen näin. Samana iltana kun oli sitten ylioppilasjuhlien jatkot, niin mä sitten siellä pongasin hänet taas sieltä ryhmästä. Tulee siellä seisomassa silleen näin ja sitten mä katsoin sen pohkeet, kun sillä on niin järkyttävät pohkeet, kun oot tuollainen yleisurheilija, niin joku sellainen. Sinulla on sellaisilla silmattu. Mun täytyy kyllä sanoa se, että siis mä olin suhun kyllä jo silloin ihastunut ja sitten mä silleen niin mietin sua sen 2011 niin keväällä, mutta sitten mä en voinut mitään tehdä. Mä sitten niin olin castingissa niin Big Brotherin ja sitten siellä ei saanut. Mä olin jo ilmoittanut, että mikä mun suhdetilanne on kaikkea. Ja mä en saanut enää periaatteessa ihastua kenenkään. Ja mä en saanut ihastua sunkaan, vaikka mä kyllä olin salaa ihastunut. Ja sitten olisin voinut alkaa lämmittelemään, mutta menin Big Brother taloon. Ja sitten... Valitsit sen. Sitten kun mä tulin pois sieltä, niin sitten mä olin ihan liekeissä, että jee, nyt pääsee näkemään. Ja se kevät, mistä tapailtiinkin, mutta sitten kevään päätteeksi, niin sä päätitkin, että sä lähdet Kanadaan. Ja sitten ei senkään jälkeen vielä tullut mitään. Sitten tultiinkin jo 2013 kesään. No ei sitä voi kummalla tolla tavalla. Kun sä kerroit sen alun meidän yksityiskohtaisesti. Tuli kesä 2013. Ja silloin sitten mä rupesin tajumaan, että ei vitsi, että meikähän tykkää Tynkkysen pojasta. Ja aivan ei niin kuin lähde mielestä pois. Meikä sitten päätti ottaa asiakseni kontaktata Sebastianin. Ja olin siinä muhinnut tätä ajatusta näin hetken aikaa ja sitten ajattelin, että tämä täytyy pärskäyttää ulos vaan, että mä oon kiinnostunut siitä hänestä. Ja sitten mä otin sellaisen maaltein, että en mä pysty ja mua jännitti ihan sikana. Ja no sitten mä kuitenkin jostain keräsin itseni puimat. Ja sitten mulle tuli sitten viesti, että tuus nyskypee ja sitten jotenkin tällaista. Ja sitten sä tulit skypee ja sitten mä siinä mahdollisimman nopeasti sitten pläsäätin sen siihen. No niin, mä oon ihastunut sua, joo hei, ei mulla muuta elää. Ja sitten mulla koko maailma kaatui siihen tilanteeseen, että ei vitsi, että mä olen ollut niin järkyttävän ihastunut aikaisemmin Sonni. Sinne oli ihastunut ja sitten mä olin käsitellyt, kun me oltiin oltu omilla teillä. Mä olin talossa ja täällä oli Kanadassa ja vaikka mitä siinä välissä, että ei sitä tullut oikein mitään. Ei tästä ole mahdollista seurustella ja mä, että no niin, tää oli nyt menneen talven lumi, että siinä olisi ollut parhain vaimo ja sitten parhain äiti mun lapselle, mutta mennyttä. Ja sitten yhtäkkiä se sitten pärskäyttää sieltä, että no niin, että hän olisi aivan ihastunut, niin mulla aivan koko maailma romahti siinä tilanteessa. Ja no totta kai mä olin onnellinen, mutta mä tarvitsen vähän sulattelua sitten siihen tilanteeseen. Joo, siinä sä sitten sulattelit ja sitten me oltiin vähän, me jotain siinä sitten vähän skypeteltiin ja kaikkea tälleen, kun me kuitenkin asuttiin niin kuin kaukana toisistamme ja jieneen ja lähetti muun muassa jotain mysteerisiä sydänkortteja, mistä ei olisi pitänyt tulkita yhtään mitään, että se oli ihan normimeininkiä. Siis tää oli joulukortti. Ai tää oli joulukortti, niin. Mutta siis joulukortissa oli sydän, semmoisessa oli askarrus semmoisia sydämiä siihen ja siitä ei olisi mukaan pitänyt päätellä vielä mitään. Se on nyt vähän sellainen vaikeasti tavoiteltava. Esitit vaikeasti tavoiteltavaa. No en esittänyt. En esittänyt. Sitten toisen kerran kului pitkä aika ja meikaatti sitten toisen sellaisen peliliikkeen ja soitti, että kyllä mua ahdisti soittaa ja sitten mä soitin tuskypeen. Mulla on asiaa ja sitten mä kysyin siltä, että mulla on sen juteltu jonkun aikaa jostain asiasta. Niin sitten, että no, mitä mieltä sä nuo oot meistä ja kaikkea. Ja sitten se siinä, siltäkin sä siihen synkätit ja sitten se on näin. No siitä siis tuli niin pikkuhiljaa lähti etenemään. Joten sun vanhemmat alkoi ihmettelemään sulla joulun, että mikä on tyttö hyviä kotoa, niin pitkille
lenkeille soittelevaan puheluita, niin sitten niillähän epäilys herästä, onkohan tässä jotain. Joo, siellä sitten epäilys herättä, kun ei tullutkaan. Missään ei vastaa puhelina varattua viikkoa. Ympäri kylistä kyliä pitää lähteä etsimään jo. Ja ehtinyt hakea sua. Kerran ne lähti siitä. Oikeesti? Mä varmaan, että mulla oli tapahtunut tai että joku on tyyli raiskannut. Sä et oo kertonut tuota mulle. Enkö? Ne oli pyörinyt siellä. Me oltiin puhunut ne siellä tämmönen kirkon ympärillä. Sitten huudellut mua ja kaikki. Oikeesti? Rauka! Helmikuussa vietettiin sinun synttäreitä. Sitten tapahtui jotain ja no, Tuure ja Roosa saavat itse kertoa sitten, että mitä. Ja me kerrotaan nyt, että miten se vasta jäi. Meillä oli kaksi sankaria ja sitten päätyi lopulta yhteen. Eli me oltiin menossa. Se on meidän vika. Meidän vika. Aivan. Me oltiin menossa triplasynttäreitä viettämään ja sitten kuultiin, että ei vitsi, että Sebastian tulee sinne, vanha tuttu kaveri Oulusta. Ja... Se syytät niin pitkän kautta. Ei mitään, oli mukava siis taas jälleen nähdä ja sitten juteltiin vähän sinne illan päälle ja Sebastian sitten mainittiin, että... Ei mä mun kertaa. Sitten Sebastian, tai mä kysyin Sebastian, että no, että onks sulla mitään vaimoa Iirissä, että osassa sellaisia asioita. Niin sit sanoin, että no ois tossa olisi kyllä yksi, mutta tossa on vaan semmonen ongelma, että ei tää kaukoseurustelu ei oikein oo mun juttuja. Mä kysyin, että aina, no miten niin, että miten niin kaukoseurustelu ei oo sun juttuja, perustele. Sitten se jotakin sanoi, että ei voi, että seurusteluhan on niin kaukoseurustelu, niin kuin mun mielestä, on niin kuin siis paras seurustelumuoto, mitä niin kuin voi olla. Me ollaan Tuuren kanssa seurusteltu 3 vuotta, niin kun mentiin naimisiin silleen, että Tuure asui Oulussa ja mä asun Tampereen. Ja pahimmillaan Rovaniemeltä niin. Tampereelle. 8 tuntia junalla. Siinä tuli koeteltu rakkautta. Sitten Sebastian sanoi, että älä kerro vielä, että kerro kohta, että toi mun kaveri, toi Sofia tulee tosta noin tähän. Kuuntelee, että sillä on niin vähän samanlainen juttu, että se tulee kuuntelemaan tähän päin siihen. Rosa häitä ei ole vielä mitään, mutta mä olin heti. Se tuli siihen ja sitten me kerrottiin niin meidän seurustelusta, niin tässä on ollut niin kuin, ehkä puoli tuntia, kun mä olisin niitä. Ja sitten sitten ne alkoi kunnakin silleen, Jaana, että pitääpäs miettiä tätä, että joo, että kuulostaako kyllä niin kuin... Hyviä pointteja. Jaana sanoi silleen, niin kuulostaakin hyvältä, että... Et näin, no. Sit... Mä jäin semmoseen pieneen oottavaan tilaan sitten, että mä tiesin, että jotain siinä on varmaan. Mut sit meni 2 viikkoa ja sit Facebookin tulee Sebastian Tynkkönen seurustelee. Sit mä olin ei! Ja sit seurustelee vielä Sofian kanssa. Ei silleen, en mä tehnyt yhtään mitään, kun olisi ollut, mut kuin sokea voi ihminen olla. Se on ihan innoissaan, että kannattaa olla kaukosuhteessa ja kahden ihmisellä ei. Joo, kyllä siinä jotakin oli siinä pikkusessa tiedustelussa, että miksi se kaukosuhde ja etäseurustelu toimii. Sä pikset Tuure ja Rosa sitten saivat meidät vakuuttuneeksi, että etäsuhde voi olla hyvä juttu. Ja siitä lähtien me alettiin sitten virittelemään tuli ja nuotion ja loppuukin sitten historia. Niin. Tuli 7.6. Ja silloin sitten 7.3. Joo. Tää joku rakas niin, mummonsa kuoli. Niin. Ja sitten 2 tunnin päästä siitä, kun hän oli lähtenyt elämästä, niin sitten naisten määrä pysyi vakiona, että sitten Sinnu kysyi minua, että voisiko tulla minun elämääni. Ja sitten minä vastasin siihen kyllä. Siis ruvetaan se niin, kyllä. Ja niin siinä oli sitten aika melkoista tunneskaalaa se päivä, kun niin äärettömän rakas ihminen oli lähtenyt poissa. Ja sitten samaan aikaan oli sitten alkanut seurustelemaan ja muuta, niin oikeasti sitä päivää ei mitään rajaa. Mutta kannattiko ne sanoa kyllä? Sitten mä ruvettiin seurustelemaan tässä minun oma sitten. Ajattele, sä kysyit. Niin. Tuntuuko se jälkeenpäin vuolta? Ei, eikä eteenkään päin. Niin. Mutta mä näin aika korkeen muija. No se. Ei, se oli aivan hauskaa, että... Mutta noin... Himat rohkeasti eteenpäin vaan.